Eli herättelee ton lumilingon tuolta lonkini lähti käyntiin. Onko näyttää? Tulee halkiu. Torvi on jäässä, toi käyntiin. Pikkuhiljaa lähtee. Ei vaan läpi vähän kerrassaan, kun toi nyt täällä hakee ihan kumi käännyt, niin eikö siitä nyt pääse ajelemaan, niin käydään vielä linko pikkasen. Ihan kettä auto tuolta. Ja Lapio on siinä. Ja heki tuli. Hieman veti lämmittämään tuppa.